Jälleen tullut Porvoon seudun koiraharrastajan Keispanen vesiskootteri Kiki sekä Virpi Kallio lähdössä 123. Myöskin Agility Team ja Kallio. Ne on ruutanalainen kyllä niin solmuta saatana. Niinhän se tää tämän päivän kelilaukkuisen meille ohjaajille ei ehkä ihan niinku kaikista mukavin ole. Ei pahaa, mutta tämähän on koirille näin parasta kelialtaa, missä agilityä voi harrastaa. Seuraavana lähtövuoro on makseissa numero joukkueen numero 187. Savon agility-urheilijat Tukla Veellä, Saara ja Uma. Edessä menee Tornion Kemmelkerho numerolla 48. Arskon Helka ja Mirja Kanta.